Suomessa on melkein 500 000 omaa yksityistä kaivoa. Kuinka puhdasta vettä väki oikein juo? No itse asiassa jopa 60% kaivoveden laaduissa on jonkinnäköistä laatuhaittaa. Ja kaivoveden laadun tutkiminen yksityistalouksissa on ihan vapaaehtoista. Se on kuitenkin tosi tärkeä asia ja se pitäisi suorittaa ihan 3-5 vuoden välein, koska se kaivoveden laatu saattaa muuttua. Mitä jos siinä omassa vedessä on sitten jotain haittaa? No hyvä uutinen on se, että Kaliduksen tuoteperheestä löytyy ratkaisu näiden käyttöhaittojen poistamiseksi. Eli sen veden laadun perusteella sitten valitaan oikeanlainen puhdistuslaite. Olet jutellut täällä messuilla paljon vapaa-ajan asuntojen vesitilanteesta. Mikä on se semmoinen puhuttava juttu tällä hetkellä? No tosi paljon ihmiset tulee kysymään kyllä, että voisiko siitä järvivedestä jotenkin tehdä juomavettä. Ja nyt tämä onnistuu, että Suomen järvivedet on kohtuullisen kirkasvetisiä ja aika puhtaita. Ja usein riittää ihan tämmöinen mekaaninen suodatus yhdistettynä aktiivihiilisuoritukseen, jonka jälkeen vesi desinfioidaan UV-säteilyllä, eli mikrobit poistetaan siitä vedestä. Ja sen jälkeen vesi on ihan käyttökelpoista talousvettä.